tai sitten pisin tolmannes pisin matta ja viimeinen niin pisin matta, että huomenna on noin 7 kilometriä. Että tää on niinku illan viimeinen niinku pisin matta. Velotaan. Vittu evästautu. Maistetaanpa. Pussi, nää pysyy tuivana. Mistä on? Tuossa terossa ei ole melontamoodia, eli minulla on juotsumoodi ja on pyörämoodi ja tän tämppästä. Niin mä laitan juotsumoodin päälle tuohon ja aina tauolla mä otan sen pois, ettei se tulhaan vie sitä aitaa ja tai sitä niinku minuutteja ja mä en ottanut sieltä Oravista ensimmäisen yöpymispäätölle telloa päälle. Mä otin vaan tän, eilisen tän ja huomisen. Eli toimesta päivästä, mutta ei laittanut toi sit Oravista se ensimmäinen yö ja sit siitä se toinen yö, niin noin saman pituisiin. Niin silloin mitä väliä jää. Jos mä oon tehty tämmösen, mä yhdän huomen mä laitan taittipäättä yhteen ja tehdä semmosen jutun siitä. Niin näette vähän mistä me ottiin ja mihin. No. Siinä meni ryntöä, mutta tultiin tänne Avalarista tänne lounaspaitalle, niin tuolla tultiin siis tuota päin. Niin. Oli semmonen vähän tämmönen niin tilanne, että oli vähän matalaa, että pitää tattoa, että ei kylmät tiviet ei mene tanotti naamuille. Tai naamut ei silleen, mutta se hajois. Ja kyllä me päästiin siitä sitten yli. Tänne lounastauolle. Hieno paitta ja tanotti on tuolla. Ja sitten hieno tämmönen paitta. Ja lounaana meillä on tämmöistä riisiä. Tuiva niitu, että laitetaan niitu. Tänään tämmöisen telmaaria ja vettä sinne pelaa. Ja sit vaan niitu noin taas kymmenen minuuttia odotetaan, niin täällä on tanaa, riisiä ja sit on mustatuomia sieniä vai mitä sieniä on. Mästä. Mä veittän, että meillä on uusi, taas on tietysti vielä, mut on mattaa vielä aika paljon. Huomenna jo, niin tuo matta huomioitu 7 tussissa autolle ja sitten pitää sotimatta. Koska me pysytään lataamaan autoa ja syömään niin sen tätä isiä pitää tauta, mutta syödään ja jätetään matta. Lähetäänpä. Katsotaan, että ei jäänyt mitään. Ei jäänyt, laitetaan tätä tello. Painetaan
tosta ja painetaan noin, niin se jättää tota. Ollaan tultu jo 4,50 kilometriä. Tämmöten. Mutta niin kuin sanoin tuossa, niin mä laitan taitti tota sit ylös, tai taitti niitu eilinen tän ja huominen taitti noin niitu yhteenpättä. Mä laitan tota tähän tän ja no. Viimeisellä yöpymispaitolla, tää on aika hieno paikka. Nätyy. Tota, ollaan lähellä tota oraviin, niin jos olisi ollut ihmisiä, niin odotas vaan, mä menin toiseen paikkaan, mutta ei nyt oo. Voihan tehdä, ihan määrät tehdä, tippasin tuon vedessä, tultiin tuossa äsken. Ja olipa pitkä matta, noin taas toista ylösaa. Huomenna on noin, siis mä en tiedä, että ei ole niin pitkä kuin tänään ja niin edelleen. Mut joo, mä menen tota tohon. Tuohon taloon. Tuohon. No niin, heitetään. Tää on vähän tämmöstä niinku hyvä paikka heittää, mutta on vähän tiviä, niin mennä saa siihen pohjaan, mutta vähän on lypyttää, niin ei se tota sitten jää. Ja nyt mä teen sitä vielä, että mä lopetan tuvaamista, lopetan telaamisen ja sitten lopettaa tuvasta vaan tällä antaa ja sit vasta. Mutta niin tuu eilen, että tänään ei voi eilen. No, todennäköisesti niin jäi toi viljely. Lippa jäi tota rantaa. Niin se oli vähän, niin lippa, niin se oli vähän sitä. Ei tätään ole täällä. Ollaan saatu olla niinku nää kolme päivää. Tai nää taas päivä ihan rauhassa. Niitu tälleen niitu ilman mitä ihmistä. Vietään tulevassa päivätkin myös. Ehkä pari venettä ollaan nähty ja vähän möttejä ja siis mä näin Toyotilla ihmisiä, mutta en oo niinku nähnyt rannalla yhtään. Pääsin metillä, mutta sinne ei tule. Muuten en ole nähnyt ihmisiä, että tää on ollut aika rauhallista. Ei levitä tänään paljon tavaroita, että huomenna kun niitä herää vähän aikaisemmin, niin se alkaa pattaamaan, mutta silleen, vähän niin kuin, että aamupalat on syöty, niin heti lähtee. Olisi silleen, että huomenna aamulla meillä on mysliin, niin ei tätä tiestä. Huomenna ei tarvitse testata mitään. Sitten tänään tiistaa taittiin, ei niinku lautasin, niin se on vaan huomenna vaan. Sitten teitä tiistivettä, ei tarvitse huolella tuo, ei tarvitse testata mitään. Hieno maisema. Tuolta tultiin. Tuonne mennään huomenna. Tätä on tuolla. Sitten me ollaan huomenna oravissa, niin mun isä täytyy kertoa mulle noin tuntimäärät, niin mä voin laittaa ne tähän sitten ylös johonkin ne tuntimäärät. Tämä on se vähän isomman jitin, ne on vähän lentää vähän pidemmälle. Niin toivottavasti, nyt saa. Kun tää lentää ne vähän pidemmälle, niin tää ei enää niinku ihan rantaa. Tuo pidemmällä voi ottaa lähin. Se oli mun idea. On tuo vielä painavampi, jos haluaa vielä pidemmällä, mutta tässä taitaa tällä. Onne meillä on niin ruota, ettei tätä vetää talalla. Niin, se on hyvä juttu, mutta meillä on niitä ruotaa tuli tänä illas ja vielä niitä vetäisi nyt jos nyt pitäisi jäädä tänne tai ihan mihin vaan, niin olisi vielä yksi mattalapatetti. Meillä on aina varaa ruota. Meillä on retti ruota, jos tarvitsee. Ei tuolla nähdä. Helpompi vaan olisi mennä. Mennään nyt. Me ei vaan estää, että mennä, mutta jutupäivä olisi nyt mennä sinne ihan niin kuin menelle ja meloo ja pysähtyä ja mennä siihen talaan. Ja ai että. Mä oon
Mä en oo ikinä saanut tälläin reissustalaa. Mä oon joskus saanut tällä reissulla, mutta niin tuo. Aina harvoin. Et saa. Tää ui aina matalalla. Ei tota minnalla. Niin tässä on tää, tässä on vähän tiivistä, niin sitten nopeasti vetää. Ruotaa ja tehdään mässän. Siis, eli betonipasta, eli teetetään pasta, sitten meillä on sitä betonia jäi tota, ihan totutut saa yli, niin laitetaan tota, se on valmis, tota, vähän pitää vaan varoa, niin tota, valmistetty pasta, ja tota, sitten me saa sentään, että semmoista juustojauhetta, ja ne se tota, testenään, ja se on siinä. Sieltä tuota ja että hienoa tämmöstä niitu maisemaa täällä. Niitu aurinko, hieno aurinko lasku tuolla näkyy. Tää on tämmöisen ihanalla paitalla. Ei oo pitämättä huomenna aamulla tän tattu nyt tän otti vaan.